mumma, kaade mumma, kaade mumma. Se kaupungin on hyvyys ja kuivuessa sen. Herra! Mä haen paapeljuttiini ja parran rullailen. Ja parran rullailen. Siisti hiukset parrat pois ja päälle kiharat. Yks, kaks. Niin kaikki on hekkaunita. Saa pojat komeaks. Saa pojat komeaks. Varsinkin kun olette nyt niin sopisitte sinne hyvin. Sinne meni sohvineiti. Mutta pitääkö minun vielä pitää tuota päälläni? Kyllä hän palaa. Älä riisu sitä.